Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa jatketaan Petrin auton parannuksia. Edellisessä osassa saatiin taka-apurunko valmiiksi ja siihen maaliin niskaan, minkä jälkeen onkin sitten aika asentaa karkastikin 12 milliä nostavat puslot paikalleen. Minkä jälkeen 535 kynkät vetareinen voi mennä paikalle. Mistä sama asentaa toisen puolen? Joo, silmämääräisesti. Kato, kun sujaat! Niin. Kuka liet tehnyt noin hyvin? Älä vie sen saadi pois. Ja ei muuta kuin paikalleen auto. Tulee tommonen artistinen tehoste noihin videoihin. Kyllä tuossa on nimittäin pizzaskin Jaa. Mulla on tämmönen historia. Ei se tullut vaan kun hitsi nyt Akseli. Ei todellisena pojaa hitsi. Tuli kamerat kaudella. Rallis linssi. Next. No, panin tavara. Niin toinen oli sitten vähän pizzaralla käynyt silloin vielä elää, niin oli toi William Kipon profitti. Ei tullut tätä paskanrantiolta pohjoista kutsaa. Ei näköjään. Saattaa olla. Ja vähän katon luonnetta tälle autolle. Tietenkin tää sieltä alas ja huikkasin ja karasin siellä, ei olisi laulasta. Joten kohtaa yhtäkkiä kohtaa. Petri vielä kasasi loput puuttuvat romut kynkkiin ja päästiin mallailen uusia kiihdytysliksejä alle, mitä varten koko voimansiirtoa ruvettiin edes päivittämään. Oli jotenkin pyörin loppuun. En mä tiedä, se ei meni ihan loppuun. Ei se kaukana pystystä ole nyt. Se. Onhan se vähän varaa säätää, kun se sitä... Niin. Kyllä se vähän menee... Se menee 2 senttiä alemmas tuosta mukasta. Jos se olisi tuolla korkealla, niin just sieltä pystyisi ajamaan. En tiedä, silti aika horohti perään. Tosiaan se, että jos on se pitempi iskari ja tuo se ajoasento, niin se voisi ottaa. Joo, mutta ei semmoista ajoasentoa kuin muuten pitää. Ei voisi pitäisi niinku lavaan painasta. Painosta varmaan. Kyllä ei se ihan järkyttävän huono, jos tuostakin vaan pikkusen lasketaan nyt teille oikea ajoasento. Ei se kamperi ainakaan ole kaukana siitä. Wow. Olisiko ihan pikkusen jopa plussa? Niin. Miksi nämä punkit ei ole? Paska kierre siellä navassa. Joku nyt ei mä.
Onko se pulttipaska, kun se ei mene loppuun asti? Se kiva. Mutta kun nämä on nyt ne uudet navaat, niin onko niissä... Pultti on kyllä ihan paska. Roskiin. Hyvä. Mitä siellä on nyt tilaa täällä? Eihän oo sisäistä älyä. Tää näyttää aika hyvältä kaikki. Tää näyttää aika hyvältä. Sitten kun pistää peräänkin, nuo vetarit tulee just suoraan. Siis näin. Se tulee just suoraan kun ajoa sen. Ja no sormenventämällä tuo iskaria tuohon renkaaseen. Elikkä periaatteessa on ihan vähän valaa Joo, mutta muistako miten velkko tuo rengas on, kun siellä saa olla kyllä niin enemmän kuin 2 miljoonaa. Mut silti ettei räjähä sen takia. Iskarin väliin voi laittaa adapterin. Niin voi pikkusen tuo iskaria kyllä ulos. Sitten minusta mä katson tuolta. Tätä väliä. Täällä oli tiukkana. Onko siinä? Ei oo kyllä tiukkana. Pitäisikö mennä tuo vähän? No, vanteet pitäis Nehän siellä mahtuu pyörimään, vaikka siirrettiin about 10 milliä sidemmäksi kynkkiä. Ulkopuolella oli toki tiukkaa, niin Petri leikkeli alkuperäisestä peltikaaresta loputkin jämät pois ja hommasi aavistuksen leveämmät lasikuitulokarit noille slikseille. Mutta katsotaanpa sitten, mitä muuta voimansiirron parannuksia tehtiin. Tuossa on tuo Petri Ato paikalla ollut kartaan, eli tuo on tommonen, mistä perusmalliosista yhdistetty tuonne kartaan, eli siinä on siinä on tommosen ison ZF:n laippa tuolla päässä ja sitten on mitä sattuu kardaaniosia tehty. Ja näissä monesti tahtoo olla ongelma, kun alkaa enemmän vääntöä, että nämä ristikkonivelet täällä, niin nämä saattaa räjähtää siitä. Ja sitten meillä on ollut semmoista ongelmaa, että nuo poorit tuossa liitoskohdassa, tai mikä tuo liik, niin nuo on menemään punneille. Ja tämä on oikeastaan jo toinen karttaani takapätkä, koska edellisesti meni aivan punneille nuo poorit tuosta noin, ja niitä ei pystynyt sitten enää liikuttelemaan tuota karttaania tuossa eestakaisin, niin nyt sitten päivittäistarkoitus tämä sillä tavalla, että lähdetään tuonne E39530D:n karttaan, että onko se nyt DA:n. Ja kuten huomaatte, niin tuo ristikkonive ensinnäkin se on aika pirun paljon jämympi tuossa noin. Se on niin monta senttiä paksumpi, että ei pitäisi tuo ristikko räpsähtää. Ja valitettavasti tuo keskitukilaakari on vähän eri kohdassa, mutta eiköhän se saa kiinnitykset siirrettyä sille. Ja sitten tämä on muuten nähnyt kanssa, että tämä pätkä menee tästä ruttun kartaanesta, niin se on tässä paljon jytympi, varmaan ihan syystä. Valitettavasti tuo laippa on pykälää isompi tuossa, tuo 3-pulttinen laippa, mutta niin kuin näette, niin se on aavistuksen liian pitkä, niin varmaan nyt joka tapauksessa joutuu tuon laipaa siirtää tuohon noin ja lyhentää sen verran, niin jospa se ei sillä haittaisi. Sitten kun mennään toiseen päähän, niin siellä on tuonne CV-niveli ja tuo on tuommoinen erittäin jytymalli. Tuo yhtä jyty, mitä noissa vetareissakin tuo CV-nivel on, niin se kans auttaa tätä kestoa yllättäenkin paljon. Mutta se ongelma nyt, että niin kuin sanoin, että on tarkoitus käyttää sitä 188 perää tässä vehkeessä, niin semmoisenhan ei ole saanut tommosen ison CV-laippaa. Et se on vaan tuosta CVstä se pienempi versio, mikä näköistä laippaa niin sen saanut, mutta meillä on ratkaisu tuohonkin ongelmaan. Eli siinä on nyt tosiaan tuo auto paikalla ollut perä, että se oli tuonne perus 315 välitteinen 188 lukkoperä ja se on siinä kestänyt mitä se on tarvinnut, mutta sitten tosiaan, että se välitys olisi tarkoitus vaihtaa pitempään, että sitä kautta saadaan vähän huippunopeutta ja kestoa lisää, että se mitä pidempi välitys on se perissä on, niin sitä enemmän niin iso väännön kestoa, jos ette sitä tiennyt, mutta tosiaan tuolla näkyy se pienemmän CV-laippa, mitä näihin on saatu. Tuo on samalla kotelolla oleva 188 perä ja tuollakin itse asiassa on varmaan tuo kotelo, mitä tullaan käyttämään, mutta se on tämmönen pikku CV, niin mistä me saadaan iso, niin aika niin real-oimia kun selailin, niin löytyy tuommoinen erikois, eli E39525D, eli siis tämän M7-koneisen, ei sen vanhan TDS:n, vaan nimenomaan D:n manuaalin perä. Mikähän tuo kunnon jumala, tuon kunnon saatana aavikkovälitys, tuon 237 välityksellä, että se on jo melko julma, niin tuossa, koska silloin kun on
525 DA manuaalilla, niin siinä on jostain syystä tuo iso CV paikalla ja tuohon ei varsinaisesti ole 188 perä, se on Typ 188K eli compact, eli siitä nyt saattaa vähän nähdä eroja. On se vähän tonne pienemmän näköinen ja esimerkiksi nuo pultilaipat puuttuu kokonaan sivuilta. Se on ehkä aavistuksen lyhkäisempi ja se on niinku pienempi koolta, että sitten varmaan se compact-sana tulee, että se on 188K, että se ei ole ihan 188, mutta minä voin näyttää, että jos me tuosta tempastaan tuo laippa irti. Niin tämä laippa tosiaan, tämä istahtaa tänne vanhan malli 188 perään paikalleen, niin kuin se olisi tarkoitettu siihen. Noin. Eli jos tarvii semmoisen ison CV tai haluaa ison CVn tämmöiseen vanhaan 188 perään, niin E39 525D manuaalista tämä laippa. Voit vaihtaa vanhaan 188 perään ja käyttää tätä isoa CV-kartaanissa. Ja mistähän mä sitten tähän vielä sellainen hauska, että monesti varsinkin tästä YouTube-videoista hän sanomat, että tähän tulee tupla vääntö verrattuna noihin vetareihin, koska on tosiaan yksi ja se jaetaan kahdelle, mutta sehän nyt ei pidä ollenkaan paikkaansa, vaan tästähän se vääntö se jaetaan sen myötä mitä se välitys, eli jos on vaikka 3 välitys, niin tässä suunnassa on 3 kertaa enemmän vääntöä mitä tässä suunnassa vehkeessä, eli se niin muuttaa sen väännön tuo välitys tuolla ja sitten se 3-kertainen vääntö jaetaan 2, niin onko se sillä, että periaatteessa, että jos on 3 välitys, riippuu toki välityksestä, niin silloin tänne vetareilla on 1,5 kertaa isompi vääntö mitä tälle kartaanilaipalle. Eli tämä ei silloin yleensä tarvitse olla niin iso mitä tämän vertaareiden laipat, mutta tässä 525D, niin tässä on varmaan sen takia käytetty tätä isoa CVtä, koska tässä on tosiaan 2,37 välitys ja sitten eli se tuplaa sen väännön ja se jaetaan 2, eli käytännössä näihin vetaareille ja näille tulee lähes sama vääntö. Eli se on todella lähellä sama vääntö tähän ja no se kun vääntää paljon, niin sen takia ne varmaan joutunut pistää tähän se ison CV-laipan ja sitten täällä kanssa nämä vetarit on isolla CV:llä. Ja itse asiassa nämä vetarin laipat, tässä on tosiaan nyt se ison CV-laipa tuohon vanhaan 188 perään, niin nämä on saman korkuiset, samalla poorituksella. Mä voin laittaa tämän tänne perään näin. Ja sitten tämä osuuskin on sama, että periaatteessa jos haluaisi soveltaa tämmöisen, että ei tämmöisiä vanhan perään ison CV näitä laippoja saa, niin tämä pystyisi näköjään, tuossa on näköjään tämä lukkonen kanssa on siirretty täältä tänne, eli tuohon pitäisi sorvata pikku lukkorin kauroa ja tämä pölykupin paikka muuttaa semmoiseksi, että se toimii 188 perään kanssa, vanhan kanssa, mutta mun mielestä näitä on ihan hyvin saatavilla, että en mä tiedä, onko mitään järkeä, mutta jos joku haluaa soveltaa, niin pystyy tekemään, että pooritukset ja kaikki on samaa. Semmoista siinä perän kanssa. No katsotaanpa tässä välissä tuon kardaanin laivan vaihto ja lyhennys. Ensin otettiin vanhasta kardaanista tuo oikeankokoinen laippa talteen. Ja muotoiltiin se sopivaksi, jonka jälkeen lyhennettiin E39 kardaanin etupätkä sopivaksi. Eikö sitä lukitte? No se ei lukita sitten. No nyt sä liikutit sitä. Just tuon takia mä olisin halunnut lukita sen. No, se ei hirveästi väännä sitä eri suuntaan. Joo, nyt se on siinä. No. Nyt en koske tuohon, koska vaan tuohon. Ja se oli ihan suorassa. Lyhennyksen jälkeen pienempi laippa istuu kardaanin hyvin ja se voitiin hitsata paikalleen.
Tämä lyhennetty kardoni sitten pultattiin autoon paikalleen kuston kannakkeen avulla ja vielä väliaikaisesti vanhan perän kanssa, kun uutta ei vielä keretty tekemään. Pystykö teillä löysätä käsiä tuolla? Tässä ovi aukasta ja temppuilla sitä välistä sinne. Sitten muihin päivityksiin. Koneen nostajat vähän tykkäsivät nalkuttaa viime kesänä silloin tällöin, niin päätettiin vaihtaa ne uusiin. Ja vieläpä kevyempiin Volkkarin Ina-nostajiin, mitkä ovat keveden lisäksi vielä halvempiakin kuin M50 NV:n omat. Ne menevät ihan heittämällä paikalleen. Eipä vaikuta kyllä hyvältä. No. Ai vittu kun tänne laittanut rutiinalla meni vaan. Ei hyvä se. Se ei mene suoraan. Niin kuulosti, että niinku jyrsi. No niin uudet. Ne ei kulunut yksi. Eipä säätä tässä, niin mä vaihdan omien käsin asennon järkevämmäksi. Alkuunsa. Se on piettävää sitä päästäkin. Päästä kun keskittyy. Missä se? Nyt tossa. Nyt käytiin, ei kun. Sepä oli semmonen juttu. Tuon venttiilikoneiston kasaamisen te olette nähnyt jo 100 kertaa aiemmin, niin ei siitä enempää. Sittenpä Petri Ahtimen päivityksellä tehtiin semmoista, eli otettiin se turposta pakopesä irti ja pistettiin, mikä tää on tää 4 pultia kiinni, siitä aika vittumainen käyttää oikeasti käytössä, jos joutuu rumppailemaan, niin hiissä sitä varten ihan normi V-panta lähden tähän downpipelle. Sitten toiseksi täällä mitä hitsasin, niin tähän kun vaihdettiin viime kesänä se aito Turbosmartin hukkaportti, se Kiina Turbosmartin tilalle, niin se näköjään se Kiina Turbosmartin laippa pikkusen vuoti tässä näin, niin vaihdettiin se aidon Turbosmartin oma laippa tähän tilalle samaan paikkaan. Ja sitten vielä tämmönen näkyy täällä nippalle, että on niinku normaali, mikä Jerusatulossa on kierrenippa, niin tämä on tähän hitsattu sillä, että saadaan pakopaine mitattua täältä. Että tämä nyt välttämättä sen maailman paras paikka on, mutta kyllä se pitäisi täältä se pakopaine olla suurin piirtein saman pitää, että se täällä muuta oikeastikin on, mutta jääkö sitten tänne pakosarjaa alemmaksi tehdä, koska se on vähän vittumainen paikka, kun se on paikallaan autostuna, mutta eikä se tuosta saa mitattua ainakin tyhjää parempia. Sitten Petri vielä nykäisi tämä Black Satinin techlineit pitää vitu onkaan marttiilöksi, että keramipinnote tuohon päälle, että oli päässyt vähän rapeeltumaan se vanha. Ja sitten jos huomaatte, niin itse ahin puuttuu täältä varsinaisesti, niin se lähti tuonne Lensu Power Shopille päivitykset, se vaihdetaan isompi kompurapuuli siihen vehkeessä, että saadaan se toivottavasti 700 heppaa itse ahtimesta, niin se on vielä päivityksessä ei tullut takaisin siitä tällä hetkellä. Joo, ja siellä Lensulla paljastui, että tämä Petrin HX40 Holsetti oli jotain superspesiaalia mallia, missä on HX35 kompura HX40 ahtimessa. Että ei mikään ihme, että viime kesänä koneesta irtosi täsmälleen samat tehot, mitä meikäläisen koneesta HX35. No, nyt siellä on tosiaan iso pillet imusiipi paikallaan, jossa pitäisi tuotto riittää 700 paremmalle puolelle. Taitaa pakopuoli nyt rajoittaa ensin. Jotta suuttimet ei nyt ihan alkuunsa loppuisi kesken, niin nostin bensan paineen 4 baariin ja samalla otin käyttöön bensan, öljyn ja pakopaineen mittauksen mekassa. Kokeillaan vieläkö se käy muutosten jälkeen. Alkaa kartani muuttamaan tuolla edessä slide. Niin. Elä vielä. Onko? Joo. Ei huonota vaikuttaa. Onko hän puolella?
Jep, hyvin käy. Ei muuta kuin pakoputken moraus, uudet 245 taakse ja auto pihalle hallista. Joo. Joo, vähän kuuluu jotakin läkäytystä. Ja siinäpä sitten oli tämän auton päivitykset. Seuraavan kerran tästä tulee videota Arvotekin Pimper-partoilta.